No niin, tervetuloa Jalliksen kanssa ja tänään puhumme vähän omakotitaloista ja mikä ongelmia on olemassa Suomessa tällä hetkellä. Ja mulla on vieraana Marju Silander Omakotiliitosta. Olet toiminnanjohtaja vai toimitusjohtaja? No kyllä meillä on järjestöpuolella toiminnanjohtaja yleensä. Joo. Okei, on paljon ollut puhetta eri asioista, jotka koskevat omakotitaloja. Mitkä on omakotitalojen suurimmat ongelmat tällä hetkellä? Tällä hetkellä varmaan aika montaa ihmistä puhuttaa ihan alun alkaen tämä asuntojen ostaminen ja myyminen. Et millä tolalla tällä hetkellä eri puolilla Suomea on sitten, että voiko sitä omakotitaloa ostaa, saako siihen rahoitusta, jos lähtee rakentamaan, niin minkälainen se tilanne on ja sitten nämä pankkien erilaiset vaatimukset ja tiedon tarpeet sitten tietysti voi niin kuin yllättää monet ihmiset, että se ei olekaan ihan tosta vaan, että nyt mä oon päättänyt ostaa talon ja lähden sen tekemään. Vähän tulee mieleen semmoinen asia, että missä päin Suomea on sellainen tilanne, että jos sä ostat tontin, rakennat oman talon ja sit haluaisit myydä se heti, että sä saat sen rahan, mitä sä oot pannut siihen. Onko semmoista paikkaa Suomessa? No, että sen saisi sitten sen rahan, niin kyllä varmaan ollaan jo aika lähellä pääkaupunkiseutuja kasvukeskuksia ylipäätään. Niin. Ja sitten kun mennään kauemmas, niin varmasti moni voi kokea nykyään jo niin sitä haastetta ja voi olla sitten ihan semmoista tilannetta, että tuumataanko pankissa vaikka, että saako siihen sitä rahaa, että voisi sen rakentaa, että se voi lähteä jo niin sieltä purkautumaan. Sitä mä mietin, että onko se niin, että ei rakenneta sitten omakotitaloja enää yli Suomen jossain Tampereella ehkä ja Helsingissä, ehkä Turussakin vielä, mutta sitten muualla, niin rakennetaanko enää uusia omakotitaloja? No ylipäätään tällä hetkellä rakennetaan ihan supervähän uusia omakotitaloja. Et me ollaan todella varmaan kaikkien aikojen alhaisimmissa luvussa oltu nyt muutama vuosi. Viime vuonnakin taisi olla jotakin 3800 uutta omakotitaloa ja paritaloa, jotka katsotaan, että ne olisi näistä kaikista pienimpiä taloja. Ja sitten taas, jos puhutaan jostain 2000-luvun alkupuolesta, kun meillä oli tätä Nurmijärvi-ilmiötä ja oli korkeata rakentamista, niin silloin rakennettiin noin 18 000 omakotitaloa vuodessa. Niin. Eli ollaan ihan aivan romahdettu niistä määristä ja totta kai se vaikuttaa sitten ehkä eniten, jos mennään näiden kasvuja kaupunkien ulkopuolelle. Niin ja tänä vuonna vielä vai ehkä vieläkin vähemmän? No tänä vuonna kyllä voi olla vieläkin vähemmät. Vielä ei nyt ole lopullisia lukuja, mutta eipä ne ainakaan varmaan paremmat ole, mitä arvioidaan. Joo, mä juttelin yhden rakennusyhtiön, rakennusyhtiö, yksi isoimmista Suomessa, niin sen toimarin kanssa, niin sanoi, että yksi uusi aloitus oli tänä vuonna, koska heillä on niin paljon myyty näitä kerrostaloja ja muita, ja sitten kun heidän pitää myydä 50% siitä ennen kuin he voi alkaa rakentaa, niin ei ole kauheasti toivoa, että tänä vuonnakaan aloitetaan. Ei varmastikaan. Tai siis ensi vuonnakaan aloitetaan. Ensi vuonnakaan aivan. Niin, aloitettaisiin uusia. Varmaan omakotitaloilla on sama juttu vähän. Kyllä, ja sitten kun se menee se ketju niin kaukaa sieltä, että ensin pitää alkaa liikkumaan nämä kuuluisat kerrostalokaksiot, ja sitten sieltä se alkaa laajentumaan, ja sitten melkein viimeisenä yksityispuolella tullaan siihen uuteen omakotitaloon. Että meilläkin on, jos ajatellaan tämmöistä mikroympäristöä oman kodin lähellä, niin 2 uutta omakotitaloa aloitettiin nyt tänä syksynä ja 5 vuotta sitten taisi olla viimeisin projekti, joka oli meidän projekti, että ei niitä todellakaan kovin paljon ole ollut. Miten käykö ne vanhat sitten kaupaksi yhtään? Vanhat käy varmaan kaupaksi, mutta se riippuu tosi paljon myös siitä sijainnista. Ja sielläkin tulee sitten eteen nämä kaikki tämmöiset vakuusvaatimukset, että millä tavalla niitä arvioidaan tällä hetkellä, koska nythän puhutaan vielä siitä, että myyjät ei ehkä ihan ymmärrä, että pitäisi laskea vielä enemmän hintaa. Ja sitten ostajat voisi ajatella, että haluaa sen vielä halvemmalla, niin se ei ihan kohtaa, mutta pankilla on aika merkittävä rooli siellä välissä. Mutta kyllä se varmaan ainoita paikkoja, missä sulla on hinta pysyy samana on jossain pääkaupunkiseudulla, merenrannalla tai jotain tämmöisiä, niin niistä ehkä hinnat ei mene niin alas, kun niitä tontteja ei paljon ole, mutta kyllä se sitten muualla alkaa olemaan varmaan vähän vaikeampaa. Kyllä, ja mitä vaikka just puhutaan, että meilläkin kun tavataan jäseniä ympäri Suomea meidän järjestötoiminnassa, niin esimerkiksi Itä-Suomen kuulumiset ei todellakaan ole ollut kovin hyviä. Ja sitten toisaalta me tunnustetaan Euroopan mittakaavassakin, että Itä-Suomi on aika tärkeä. Joo. Tässähän tulee sit kerrannaisvaikutuksia sillä, että jos sä et saa sun omasta talosta mitään ja sä et sulle ole töitä ja sun pitäisi muuttaa toiselle paikkakunnalle töihin, niin se on vaikea muuttaa, jos ei ole
ei saa myytyä sitä omaa kämppää. Aivan. Ja sitten jos laittaisi vuokrallekaan, no saisiko vuokralaisia? Ja sitten itse joutuisi menee vuokralle, niin vuokrat voi olla aika kovatkin, vaikka nyt siitä puhutaan, että nekin on vähän taittunut, kun on ollut paljon enemmän sitten sitä tarjontaa. Ja varsinkin tämmöisiä pieniä asuntoja, mutta ei kaikki halua asua niissä pienissä asunnoissa. Miten omakotitalojen niin kuin kustannukset, niin onko ne mennyt ylös vai alaspäin vai mihin suuntaan? No jos ajatellaan niin kuin rakentamisen puolella, niin tietenkin siellä kun on mennyt vähän alaspäin. On ollut niin kuin sitä, että siellä energiakriisin aikaan oli vähän niin kuin sitä huippua ja inflaatio tietenkin teki oman nostonsa siinä, mutta että se on ehkä tasaantunut, voisi sanoa siinä. Ja sitten taas jos puhutaan niistä arjen asumiskustannuksista, mitkä juoksee sulla sitten kiinteistöverot ja sähköt ja jätevesimaksut ja muut, niin niissähän sitten on ollut aika paljonkin sitä nousua vuositasolla ja me tehtiin tänä vuonna 15 vuoden niin kuin semmoista katselmusta, että miten nämä asumiskustannukset on kehittynyt täällä. Me tehdään Kiinteistöliiton kanssa joka vuosi tämmöinen selvitystyö, minkä Pellervon taloustutkimus sitten kokoaa meille. Niin kyllähän se oli niin kuin juuri omakoti- ja pientaloasukkaiden kohdalla näytti vielä korkeammalta se nousu. Ja siellä varmaan ehkä nämä energiakysymykset ja koron nousu teki sen viime vuosien nousun. Joo, mutta rakennuskustannukset on varmaan nyt, jos rakentaa halvemmin. Tuli vaan mieleen semmoinen asia, että jos sitten yhtäkkiä niin kuin talous lähtisi nousemaan ja sitten Ukrainan sota loppuisi, niin taitaa olla kaikki rakennusmiehet sitten Ukrainassa, että nouseeko se hinta sitten niin kuin taas pilviin täällä Suomessa, kun ei ole rakennusmiehiä rakentamassa niitä uusia taloja, vaan ne kaikki palkataan sinne. Kyllä, siis tämähän on juuri se uhkakuva. Niin. Ja jos ajatellaan, että meillä tulee myöskin Euroopan näistä erilaisista direktiiveistä näitä korjausvaatimuksia, tulee uusia päästöhuomioita ja nämä kaikki niin kuin tietysti voi mennä sinne materiaalipuolelle, mutta myöskin sinne työvoimapuolelle. Niin kyllä sitä on niin kuin mietitty ja jos itse rakentaisin, niin nythän olisi ihan superhyvä aika rakentaa, niin, koska sä saisit ihmisiä tulemaan vielä talotehtailla on hyvin kapasiteettia ja ne voisi aika sukkelastikin edetä ne projektit. Ja kun kotitaloudet on vielä siinä hyviä, jos miettii tätä työllistämisvaikutusta, että sä voit tehdä sen päätöksen paljon nopeammin kuin vaikka joku iso yhtiö, joka rupeaa tekemään kerrostaloa. Että jos se niin kuin perheelle sopii ja nyt on se aika, tai itselle, voihan sitä yksinkin hankkia omakotitalon, että se ei ole mikään este, niin sillä mielessä niin kun se on aika niin kun hyvä ja ei kannattaisi hukata niin kuin tässä työllistämiskeskusteluissa tätä kotitalouksien osuutta rakentamisesta, mutta myöskin remontoimisesta. Joo, mun mielestä ne vaatimukset, ne on koko ajan niin kuin tiukentunut kaikista taloista ja pitää olla tiiviimpää ja pitää. Mä muistan, kun mä rakensin yhden kerrostalon tuonne Sipooseen, niin oli niin tiivistä, että ei puhelimetkaan enää kuulu sisällä. Se on mennyt aika pitkälle ne määräykset ja se on nostanut myös rakennuskustannuksia. Se on kyllä nostanut ja sitten just tämä EU-rakennusten energiatehokkuusdirektiivi, niin nyt ollaan hieman huolissaan siis itse asiassa kuluttajienkin puolesta, että minkälainen se tilanne tulee olemaan sitten sen toimeenpanon kanssa. Suomessa, kun hallitusohjelmassakin lukee, että tehdään se niin kuin mahdollisimman pienillä toimilla niin, ettei tule kohtuuttomia vaikutuksia kotitalouksille esimerkiksi, se siis lukee ihan siellä, mutta että onko nyt nämä, mitä tällä hetkellä pöydällä on tuolla ministeriössä, niin onko ne sen suuntaisia, niin on vähän herännyt epäilystä, että tuleeko sieltä sitten jotakin ja toivotaan tietenkin, että ei tule vielä loppumetreillä. Mitä siellä on niin kuin isommat vaatimukset? No esimerkiksi vaikka just kun näitä päästövaatimuksia on, että kuinka paljon pitää pudottaa niitä jäsenvaltioissa sitten ja energian käyttöähän pitäisi pudottaa. Ja se, että millä tavalla ne sitten toimeenpannaan, niin olisi tärkeää, että kaikki joustot otetaan käyttöön Suomessa. Että ei vaan pelkästään huomioida, just kun sanoit, sitä rakennusta, että siitä vaan tehdään tiiviimpää. Ja sitten monet muistelee näitä pullotaloja, joita tehtiin silloin 70-luvulla energiakriisin aikaan, niin kuin öljykriisin aikaa. Niin, että huomioitaisiin myös nykyiset automaatiotalotekniikkavaihtoehdot, että se olisi niin kuin se koko kombinaatio siinä rakennuksessa, ei vaan ne seinät, katot, alapohjat. Mikä sun mielestä on nyt, kun puhutaan rakentamisesta, niin mikä sun mielestä pankit, onko ne ottanut tiukemman otteen nyt tähän, että ei tule lainaa niin helpolla enää? Ainakin niin kuin se on kyllä huomattu, että erittäin tarkkaan syynätään talouksien asiat, siis tulotiedot, vakuusarvot, mahdolliset muut vakuudet, koska harva sitten, jos sitä omaa taloa vaikka ensimmäistäkin lähtee ostamaan, niin ei ehkä ole semmoisia niin kuin taustavarallisuuksia, vaan sä oot säästänyt siihen ehkä sitä omavastuuosuutta.
Ja nyt kun nämä pankkien tämmöiset niin kuin esimerkiksi asiakkaan tuntemisvelvollisuus on aika mielenkiintoinen kokonaisuus, että pitäisi olla koko ajan tämmöinen ajantasainen tieto siitä, mikä se kuluttajan taloustilanne on. Niin kyllähän siinä pankillekin tulee tietysti aika paljon selvitettävää, että en tiedä millä tasolla, kuukausi- tai vuositasolla pitäisi sitten kysellä, että onko mulla vielä kaikki ok ja jos kuitenkin niin kuin lainat hoituu. Että ei ole niinku semmoista hätää ja että ehkä niinku semmoista kentän tuntemus on tuolla meillä, että vähän liian varovaisia ehkä pankit olisi nyt tällä hetkellä, koska tiedetään suomalaisista ihmisistä, että me maksetaan todella tunnollisesti asuntolainamme. Ne on niinku ne ensimmäiset, mitä hoidetaan ja sitten ehkä ne jotkut muut voi olla niitä, missä on niitä venymistarpeita, mutta että se koti on kuitenkin niin tärkeä meille. Ja Ruotsissa varallisuus on isompaa ja yksi syy on se, että kun sä ostat siellä asunnon tai jonkun muun, niin sun ei tarvitse lyhentää sitä ollenkaan. Eli sä voit ottaa 50 vuoden laina, missä sä vaan maksat korkoja. Joo. Ja silloin sun jää nuo lyhennykset pois ja silloin sun jää talouteen enemmän käytettävää rahaa. Että mun mielestä meidän pitäisi Suomessakin vähän enemmän ottaa tätä käytäntöä, koska se lisäisi sitä kulutusta ja ihmisillä olisi enemmän rahaa kuluttaa, kun niiden ei tarvitse lyhentää sitä lainaa. Mitä sä oot siitä mieltä? No tavallaan siinä on niinku ihan pointtiakin, mutta sitten on tärkeää huomata, että se voi myös nostaa keinotekoisesti asuntojen hintoja. Kui? Me oltiin tässä käymässä Ruotsissa kollegajärjestöä tapaamassa lokakuussa ja he kertoi nimenomaan kyllä semmoista kokemusta, että tämä ei olisi niin kuin kannattavaa kotitalouden kannalta, koska silloin käytännössä sitten ne hinnat vaan muodostuu jollekin tasolle, kun niitä ei lyhennetä niitä lainoja ollenkaan, jolloin käytännössä sitten vaikka pankit tienaa vielä enemmän niitä korkotuloja. Et se oli aika mielenkiintoista kuulla itse asiassa, että he koki näin ja he sanoivat, että on hyvä, että Suomessa on tämmöinen järjestelmä, että jossain kohtaa ne tulee maksetuksi. En tiedä, onko sitten 30 vuotta, mikä nyt on niin liian lyhyt. Nythän suunnitellaan sitä 35 vuotta, että olisiko se sitten niin kuin sen pahempi, jos se olisi 40 tai 50 vuotta. Mutta siellä voi olla tämmöinen riski, että sitten päädytäänkin maksamaan aika paljon niitä korkoja. Joo. No joo, niin, mutta jos lähdetään siitä, että korot olisi samat kuitenkin, niin silloin olisi käteen paljon enemmän. No jos miksi ne korot nousisi sen takia, että se on pidempi sellainen? No, koska sitten niiden asuntojen arvot kuulemma siellä on noussut enemmän, niin silloin tavallaan se pohja, mistä maksaa sitä korkoa, on korkeampi. Niin, että asunnot on kalliimpia. Silloin niiden just ei tarvitsisi nousta, jos asuntojen hinnat, niin vakuudet on paljon kovempia. Niin. Joo, se on varmaan monimutkainen juttu, mutta näin heillä oli niinku ihan selkeä näkemys siihen. Että se on arvioinut myös sen, että heillä on enemmän rahaa käytössä, kuin ei tarvitse lyhentää. Joo. Että jos se korko on prosentin tai puoli enemmän, kyllä. Niin kyllähän se, niin kuin se käytettävissä oleva käytettävissä, raha on. Joo. No tähän voisi sitten heittää myöskin nämä muut meidän asumiskustannukset, vaikkapa kiinteistövero, joka on sinänsä niin kuin mielenkiintoista, että Ruotsissahan tuli tämä muutos joitakin vuosia jo sitten, että he poisti kokonaan kiinteistöveron. Siellä on kylläkin kiinteistömaksu. Mutta se on esimerkiksi semmoinen, että siinä on kattoraja. Se oli muistaakseni noin 800 euroa vuodessa. Eli siellä on ihan sitten taas erilainen niin kuin se, mistä muualta niitä rahoja kerätään. Ja sehän tarkoittaa sitä, että siitäkin kotitalouksille jää enemmän muuhun kulutukseen. Paljon se Suomessa on se kiinteistövero korkeimmillaan? No mä nyt kyllä en uskalla sanoa sulle, mikä se oli korkeimmillaan, mutta keskimääräisesti se oli 895 euroa ja Espoo oli siinä niin kuin tämmöisenä niin kuin ykköspaalupaikkana. Että niin tämän vuoden niin keskimäärin, silloin se on pakko olla jossain aika korkea. Siinä kyllä varmasti on ja kyllä mä niin kuin uskoisin, että ihmisillä on siis tuhansienkin eurojen kiinteistöveroja, mutta sitten voi olla ihan muutamien kymppienkin. Eikö Espoossa ollut joku tilanne, missä nostettiin 700% kiinteistöveroa? Se kiinteistöverohan nousi silloin toissa vuonna, kun tuli tämä maapohjan. Nyt oli just oli lehdessä joku juttu, missä oli nostettu sadoilla prosenteilla. Olikohan se muuten se tonttivuokrat? Joo, mä en tiedä, se taisi olla se tonttivuokrat, kun siellä on niitä kaupungin vuokratontteja ja niissä on ollut just niin kuin todella isoja muutoksia niin kuin tosi monissa kaupungeissa, mikä on kylläkin sitten, kun puhuttiin aluksi niistä ongelmista, niin monelle, kenellä on vuokratontti, niin voi olla, että pitkät vuokraajat alkaa vaikka 70-luvulta olemaan päättymässä ja niissä asuu sitten ihmiset, jotka ei ole silloin ollut niitä sopimuksia välttämättä tekemässäkään siihen kiinteistöön. Ja nyt alkaa tulemaan siis jopa tuhansien eurojen korotuksia, että niissä olisi tosi tärkeää, että niissä on niin kuin kyllä se reilut siirtymäajat, jos semmoisiin niin kuin kaupungit lähtee menemään ja tietenkin varmaan että on aina aikansa, niin kuin, niitähän pitää tarkistella. Että. No mistäkö johtuu, että ruotsalaiset tekee aina kaikki fiksummin kuin me? Niin, se on hyvä kysymys. Ainakin siellä oli siis
osoituksia erittäin suuria ja voimakkaita silloin aikanaan, kun sitä kiinteistöveroa oltiin puhumassa, että poistetaanko kiinteistövero tuossa Ruotsista. Ja no ainakin se tepsi sitten, että joku maksu siellä on, mutta ei enää veron nimellä. Joo, ja se on katto on 800. Joo, että siellä sitten kerätään varmaan niin kuin muista lähteistä sitä veroa tuloverotuksen kenties kautta. Tai sitten vaan tuloja on enemmän, niin niitä veroja ei tarvitse nostaa, kun niitä kertyy muutenkin niitä. Niin, että siinä mielessä, jos ajattelee Suomessa. Ja yhteisöveroja on enemmän. Yhteisöveroja on varsinkin enemmän. On enemmän. Kyllä. Ja poistettu perintö- ja lahjavero. Joo, ja sitten on tietysti niin kuin pääomia ylipäätään enemmän, mistä kertyy niin kuin sitten pääomatuloja. Että siinähän me ollaan täällä vähän jälkijunissa oltu aina. No, me ollaan kaikessa vähän jälkijunissa. Niin. Mikä sit sähkö on yksi iso asia tietysti kyllä. Kiinteistölle, josta meidän periaatteessa piti puhua. Kyllä, eiköhän me siitä kehitä tässä näin. Niin tässähän... Joo. Kerro. Jos ajatellaan niin kuin viime vuodet, että otetaan vain lyhyt katsaus, ensinhän meille tuli tämä energiakriisi. Sähkön hinnat rupesi pomppimaan ihan mihin vaan ja oli ihan todella korkealla ja ihmiset aika paljon on joutunut ponnistelemaan sen takia, että opitaan sitä sähkön hintaa seuraamaan, koska senhän pitäisi ohjata meitä sinne niin kuin halvoille tunneille käyttämään sitä, jotta sitten yhteiskunta pystyy toimimaan ja sähkö riittää kaikille. Miten se voi yöllä olla pystyssä? No ei me voida yöllä olla pystyssä ja sitten me ollaan opeteltu just, että lämmitysauton lataus, kaikki tämmöiset isotkin niin kuin kotitalouden kuormat voisi olla siellä yöaikaan, koska se on yleensä halvin siellä. Ne on helppoja, joo. No mutta sitten kun me ollaan tämä nyt niin kuin aika lailla opittu ja siihenhän ollaan kai oltu tyytyväisiäkin, että pörssisähkösopimukset on noussut tosi paljon, että se on jo reippaasti yli 1/3, kenellä on sellainen. Niin minkälainen siis kiinteä? Pörssisähkösopimus. Okay. Eli tavallaan se, mikä seuraa sitten sitä pörssisähköä. Se oli noin 35% muistaakseni. Mikä on se kuka on laskenut muuten se keskimääräisen sähköhinnan pörssisähköllä? Paljon se suunnilleen on? Sitähän niin kuin puhutaan ihan kuukausitasolla aina, että mikä viime kuussa voi olla ja näin. Ja nyt en ihan senttilukua uskalla sanoa, mutta kyllähän se on niin kuin pyörinyt siellä varmaan 5-9 sentin välissä viime niin kuin tämänkin vuoden aikana. Ja kesällähän se on tietysti aina alhaisempi, mutta se ei ole nyt lähtenyt semmoiseen ralliin ollenkaan tänä syksynä, jos ajatellaan pari vuotta sitten. Mulla on kiinteä sopimus, joku 7. Joo, no sitten niitä kiinteitähän on myöskin niin kuin se varmaan reilu 1/3, ja siellä me taidetaan olla just siinä 7 sentin hujakoilla tällä hetkellä, jopa 6. Onko se kannattava? No se riippuu aika paljon siitä, että minkälainen se oma talo on. Että jos siellä pystyy säätämään monia asioita, on automaatiota, niin silloinhan se ei ole juurikaan ongelma yrittää napata niitä halvimpia pörssisähkötunteja. Mutta sitten jos sulla on hyvin tavallaan vakaata se kaikki käyttö, niin silloin se kiinteä on ehkä niinku semmoinen mukavampi. Silloin ei tarvitse miettiä, että millä hetkellä nyt menen saunaan tai käytän uunia tai lataan autoa, että se niinku tekee meidän kulutustavat ehkä erilaiseksi. Jos saunaan pääsee vaan yöllä, niin on se aika... Onhan se aika erikoista, joo. Ja toisaalta sitten mä luulen, että ehkä ihmiset on myöskin, niin kun, nyt kun se on tasaantunut, että ei ole enää ollut, toki nyt tämä varttihinnoittelu, mikä sitten oli, kato tähän tämä uusi, joka tuli lokakuussa. Mikä siinä oli sitä mä en ymmärtänyt. Kuka sen sitten on keksinyt siellä Euroopan tasolla, että tämmöiseen varttihinnoitteluun mennään ja tietenkin sitten meille kerrotaan aina, että on niin tärkeää pitää tämä yhteiskunnan sähkötasapaino siinä 50 hertsissä, niin mitä pienemmällä aikasyklillä me mitataan sitä sähköä, niin silloin se on helpompaa se tasapainotus, ehkä niin, mutta eihän Suomessa tämmöisiä isoja sähköverkko-ongelmia ole ollut tasapainon suhteen, vaikka se tuntikin oli aikaisemmin, mutta ehkä Euroopassa sitä on enemmän. Mutta joka tapauksessa niin meillä oli tämä pörssisähköoppipolku tähän päivään. No sitten tuli tämä varttihinta. No nythän sitten tällä hetkellä puhutaan siitä tehomaksusta, joka tuo sitten niin kuin sinne siirtohintojen puolelle uuden elementin. Ja tietyllä tavalla se ei ole täysin uutta, koska se on ollut voimassa tällä hetkelläkin. Vajaa 10 yhtiöitä Suomessa semmoista perii, esimerkiksi Helen ja Lahden Energia. Mutta se malli on heillä ihan omanlaisensa. Ja nyt sitten kun Energiavirasto lähti rakentamaan tämmöistä yhtenäistä mallia, eli kun Suomessa on 77 näitä verkkoyhtiöitä, mitä ei voi valita, niin sitten se malli olisi samanlainen. Mitkä ne on niin kuin ne komponentit siellä tavallaan, että vaikkapa nyt tämä mä soitin niille raja. Ne ei oikein pysty vastaamaan kaikkiin kysymyksiin. Mä en ymmärtänyt sitä koko ideaa siinä. Joo. Ensinnäkin se 7 on ihan liian alhainen. Joo, tai 5 oli siinä esityksessä. Mitä? Se oli 5 siinä esityksessä. 5 siinä esityksessä. Se on niin kuin ihan liian alhainen. Sehän tulee, kun sulla on sauna ja auto latauksessa, niin se on siinä melkein. Joo, on. Mutta sitten mulle ei koskaan selvinnyt se, että jos sä ylität sen niin kuin
sen 7 joka päivä. Joo. Niin tuleeko joka päivä se sakko vai tuleeko se kerran kuussa vai tuleeko se kerran viikossa? Joo. Ja siihen ei pystynyt edes itse vastaamaan. Eikö? Ei, no tiedät sä miten se on? No me ollaan ajateltu tämä näin, en tiedä onko tämä oikein, mutta kun sen lisäksi, että siinä oli se 5 kilowattin raja, eli kun sun kulutus, että jos mulla on vaikka nyt meillä on kotona 9 kilowattin kiuas, niin kun vapaa sen päälle, niin sehän menee yli, pelkästään jo kiuas. Niin sitten otetaan kuukauden yksi korkein vartti ja sen mukaan sitten lasketaan se maksu. Ja silloin sä maksat siltä kuukaudelta sen tehomaksun. Mutta se on aina kuukausikohtainen, eli jos tässä kuukaudessa teki virheen, niin sitten ensi kuussa no näin se siinä määräyksessä lukee. Mutta mielenkiintoista, jos he ei niinku siihen sitten halunnut vastata oikein. Sitten ei varmaan ymmärtänyt, mitä mä kysyn. En tiedä, joo, mutta näin me ollaan niinku ymmärretty se. Ja tavallaan siinä mielessä sitten se, että mikä se raja on, mutta et myöskin niinku se yksi korkein vartti kuulostaa aika kohtuuttomalta. Että eihän kukaan pysty niinku suoraan sanoen kyttäämään omaa sähkön käyttöönsä. Ethän sä ihan tiedä tarkkaan, milloin sun vaikka lämminvesivaraja menee päälle, sun lämmityskuorma pyörii siellä alla. Ja kaikki nämä kun laitetaan yhteen, niin kyllä se vartti on niin kuin, että esimerkiksi ehdotuksena oli aikanaan, kun tähänhän on tietysti ollut työryhmä työ- ja elinkeinoministeriössä, joka on tätä valmistellut, niin siellä oli niin kuin 3 tunnin keskiarvo, 3 huipputunnin, niin sekin olisi jo vähän kohtuullisempaa. Että mietittäisiin, että silloin tämmöinen niin sattumanvarainen 15 minuuttia ihan kerran. Joo. Ja nyt kun Suomessahan ollaan vaihtamassa näitä mittareita, että suurella osalla meillä ei ole vielä kotona sitä varttimittaria, niin ei ihan tarkkaan tiedä, että miten se just meneekään, mutta mä oon saanut muutamalta ihmiseltä, kenellä on vaikka jo tuolla mökeillänsä Keski-Suomessa tämmöinen mittari, niin se saattaa sen tunnin sisällä pomppia ihan vaikka voi olla 72, 5, 18, 30, eli se ei ole mitenkään yhtenäinen edes se tunti, niin sit sieltä voi tosi helposti tulla semmoinen pomppu. Ja sitten jos se tehokin ylittyy siellä, niin sieltä sitten joutuu sen maksun maksamaan. Mutta kyllä me toivotaan, että tähän tulee niinku parannusta. Mutta eihän tuossa ole mitään järkeä koko tuossa. Kuulostaa siltä, että juuri kun me ollaan opittu siirtämään kulutus sinne halvimmalle tunnille, niin sitten se olikin väärin. Näin niin kuin mulle ihmiset sanoo kentällä, että eihän mua voida rankaista siitä. Plus sitten ihmisiä tietysti mietityttää vielä sellainen asia, että kun meillä on, sä ostat sähköliittymän sun taloon, niin sehän on aina jonkun sulakekkoon mukainen ja aika tavanomainen on tämä 3x25. No sillä sä saat semmoisen 17 kilowattia tehoa, se kuuluu niin kuin siihen pakettiin. Niin jotkut kokee, että minä olen maksanut siitä 17 ja haluan saada käyttää sitä jatkossakin. Että sehän on niin kuin ihan ymmärrettävää, mutta on siinä joitain hyviäkin puolia, jos me oltaisiin parempia siinä meidän sähkön käytössä. Että mä en tiedä, miten sä asuit 80-luvulla. Me tehtiin silloin eka omakotitalo, missä oli tämmöinen betonilaatta, sähkölämmitys. Yöllä puskettiin täyteen lämpöä. Ja kodissa oli sähkömittari niin, että siinä oli se vuorottelu mukana. Mä en voinut laittaa samaan aikaan mun kiuasta saunaa, lämmitystä tai keskuspölyymeria päälle. Jos mä tein niin, vaikka uuni ja kiuas, niin sulakkeet palo. Jolloin mä heti opin sitä, että mä en voi käyttää näitä laitteita samaan aikaan. Mutta me ollaan niinku opettu sen jälkeen, kun tämä poistui sähkömittareista, tämä ominaisuus. Mutta miten se niinku vähentää sähkönkulutusta, jos sä eri aikoina niitä se parantaa sitä kuormitusta, että me ei samalla hetkellä... Ei se vähennä, mutta se ajoittaa sen eri aikaan. Eikö se vähentäminen ole se niinku idea? No se on sitten se toinen. Meillä on niinku 2 ideaa. Pitäisi vähentää ja sitten pitäisi ajoittaa. No onko sinulla mitään kantaa siihen, jos ajattelet, että Suomeen rakennetaan 100 tämmöistä datakeskusta, niin millä tavalla se vaikuttaisi Suomen sähköhintaan? Erittäin vaikea kysymys. Tietysti yksi asia on se, että mehän ei haluta, kun me puolustetaan kuluttajia, että kotitalouksille tulee mitään lisälaskua tästä. Se on niin kuin selvä. Mutta siellähän on sähköyhtiöt, kun on ilmoittanut. Että sähköyhtiöt on ilmoittanut jo. Niin silloin, sähköhinta nousee. Kyllä, niin silloin tietyllä tavalla niin kuin se verkon kapasiteetti, että jos sinne tulee sitä käyttöä, sitten pitäisi tulla tuotantoa ja se, joka tulee käyttämään sitä, niin eikö se olisi aika loogista, että he myös maksaisi sen investoinnin siinä, että sitä ei vyörytetä sitten yksityisten ihmisten kukkarosta maksettavaksi. Nythän siis hallitus tekee niin, että ekaksi ne myy sitä halvalla sitä sähköä. Sitten ne nosti sitä, sitten joku uhkaili niitä ja nehän aina muuttaa päätöstä, sit kun niitä uhkaillaan. Uhkaili niitä, niin nyt ne antaa sen jotenkin muutenkin sen halvemmalla. Niin eikö se ollut joku tuki, mikä luodaan siihen vähän niin kuin sitten? Joo. Niin tämähän todistaa sitä, että ne maksaa vielä vähemmän
kuin normaali sähkönkuluttaja. Kyllä. Ja varmaan tämä johtuu niin siitä, kun Suomeen ei saada mitään investointeja, niin saadaan ainakin näitä investointeja. Niin kyllä se varmaan jostain sieltä kumpuaa, niin kun se tahto kasvaa ja saada niitä, ja jos ne sitten tullessaan toisivat muuta, mutta ei niin kuin lähtökohtaisestihan on tilanne tietenkin kuitenkin se, että se pitäisi niin kuin rakentua sille tulevalle tulolle myöskin sit se investointi. Niin, mutta kun tuossa oli oliko se Vantaalle vai jonnekin rakennettiin yksi datakeskus, niin se vie puolet Loviisan ydinvoimalan sähkökapasiteetista. Niin kyllähän sillä nyt on oltava joku merkitys täällä. Että sitten kun Suomessa ei tuule ja sitten joudutaan, ja meillä on 100 datakeskusta. Sinne pitää antaa sähköt. Ja niillähän on tietysti, nehän ei voi niinku yöllä katsoa, että paljon ne käyttää tai päivällä. Niillä on se, ja niillä on varmaan sopimukset ja hinnat, niin kyllä se tulee vaikuttaa niin kuin omakotitaloihin ja kaikkien sähkön hintaan. Kun se sähkö loppuu, niin se hinta kallistuu. Kyllä, että sitten se on hyvä, että sulla on silloin siinä kohtaa se kiinteä hinta. Niin. Ei muuten vaikuta. Niin silloin on, mutta se kiinteä hintakin tulee nousemaan. Kyllä se tulee nousemaan sitten. Silloin, kun jos se sähköhinta koko ajan niin kuin nousee. Kyllä se nousee, joo. Me ehkä siinä niin kuin haetaan sitä tasapainoa, jos miettii vaan tätä, että suuret sähkönkäyttäjät muutenkin jo tekevät huomattavasti parempia sähköostosopimuksia. Että kyllä mäkin olen saanut semmoisia ideoita vaikka, että voisiko Omakotiliitto tehdä tämmöisen PPA-sopimuksen jonkun sähköntuottajan kanssa, niin että kaikki meidän lähes 70 000 jäsentä voisivat tulla mukaan siihen pooliin ja sitten me saataisiin joku superhyvä hinta. Että järjestettäisikö tämmöinen. Olen mä miettinyt kyllä, mun mielestä siinä on ihan potentiaalista ideaa, että se vaan, että haluuko sitten kaikki ihmiset tulla siihen sopimukseen, kun nyt on opittu, että kaikki saa valita omia sopimuksia, mutta en mä tiedä, tulisitko sä? Tulisi, jos se olisi hyvä hinta. Niin. Silloinhan mä tulisin. Niin. Mikä muuten olisi hyvä hinta? No, jos mä saisin 5, niin mä lähtisin heti siihen. Nyt mulla on 7. Kyllä se 5 olisi mun mielestä semmoinen hyvä hinta jo. Tämä oli nimittäin hauska, siksi kysyin tätä näin, kun oli tämä energiakriisi ja monet muisteli niitä 3-4 sentin aikoja, niin se 4-5 senttiä oli silloin semmoinen, että enempää ei saisi maksaa. Ja sitten mulla on vaan yhtäkkiä totuttu, että välillä maksetaan 50. Joo, mullakin oli niin kuin jossain vaiheessa semmoinen 24 sentin sopimus vuodeksi ja mulla oli niin kuin ihan taivaalliset ne ihan hirveät varmaan laskut. Iso talo vielä. Joo. Niin se oli niinku mun mielestä mulla oli joku kuukausi oli melkein 4 tonnia sähkölaskua. Joo. Ja kyllä sitten kun meille tuli siihen aikaan just tosi paljon niitä huolia, kun meillähän niin kuin koettiin tämä ongelma, että sähköyhtiöt ei lähtenyt siihen kuluttajariitalautakunnan suositukseen, että olisivat niin kuin purkaneet tai muuta tätä. Ja osa roikkui todella niin kuin jopa yli 30 sentin sopimuksissa ihan sinne viimeiseen hetkeen asti, että nythän toivottavasti kaikki on jo päässyt niistä eroon. Mutta mä sanoisin, että se on yksi syy, että kulutusta ei tapahdu muuten yhteiskunnassa, koska jos sun kaikki rahat menee sähköön tai kiinteistöveroon, niin et sä lähde kaupoille ostoksille. Ei. Se on aika selvä. Kiitos Mari haastattelusta. Ja käsiteltiin nyt joitakin asioita, ainakin oma kotitalousta. Remontteja ei käsitelty vielä. Mitä tapahtuu, kun sadekouru menee rikki tai jotain muuta. Mutta tässä saatiin vähän kattavuutta siitä, että missä tänään mennään omakotitaloissa. Ensi torstaina palataan taas asiaan. Silloin on uudet aiheet. Kiitos.